Se on moro. Jos te olette yhtään koettanut käynnistellä huonosti käyntiin lähteviä moottoreita, te olette varmaan huomannut, että se akkustartti voi mennä aika äkkiä tyhjäksi. Vetonarust loppuu, vieterist voimat. Ja sitten katselette sitä konetta ja siinä on vauhtipyörä ja vauhtipyörän päässä on mutteri. Ja jos yhtään ajatus kulkee niin kuin luulis, niin sit näppäränä tulee mieleen ottaa tällainen akkuporakone siihen hylsypäähän ja startata tällä. Sen käynnistyy kyllä hienosti. Voi olla, että pari ensimmäisen starttauksen aikana niin se vaan yskii vähän sen, mutta sitten kun se lähtee käyntiin, niin todennäköisesti se tahtoo potkasta porakonetta niin, että sun lähtee porakone käsistä lentämään. Tai sitten se avaa sen mutterin, mikä siinä on siinä vauhtipyörän päässä. Niin tänään mä meinasin tehdä itselleni semmoisen adapterin, joka estää sen mutterin avautumisen. Ja menisin käyttää ihan sellaisia tarvikkeita, mitä jo valmiiksi löytyy omasta tallista. Joten hypätään katsomaan, mitä tarvikkeita me tarvitaan. Eli tähän hommaan me käytetään tällaisia vanhoja kuuskoloavaimia. Tästä on sarjasta lähtenyt kaikki järkevän kokoiset kävelemään. Siellä on enää tuollaan hirveän pieniä, sitten näitä kauhean isoja. Ja nämä isotkin on näköjään jo käännetty mutkalle. Eli tällaisia sekä jokaisen räikkäsarjan mukana tulee tällainen räikkäväännin, jossa on enemmän tai vähemmän toimiva tämä räikkäpää. Tässä on vähän jo huonoksi mennyt, niin ehkä me otetaan tällainen. No katsotaan, voidaanko me käyttää tätä. Otetaan toi. Ja sitten jotain hilppeitä, mitä tuo metallipalasi löytyy tallin nurkasta. Mutta katsotaan ensimmäisenä, mitä tälle voidaan tehdä, että tämä toimisi ehkä vähän paremmin. Eli mitä me voidaan tälle tehdä, niin on ottaa ja putsata nämä pinnat ja rasvata uudestaan. Ja sitten me kasataan tämä takaisin. Nyt kun mä putsasin täältä rasvat pois, niin huomasin, että täällä on nämä hampaat kulunut. Osat on lähtenyt ihan kokonaan. Hampaat sileeksi, osat ne on levinnyt tollaiseksi vähän leveämmäksi. Mä menisin koittaa, että laitan tämän viilapenkkiin ja ihan tällaisella kolmioviilalla pyyhkäsen, jos mä laisin siihen edes pientä hampaan profiilia. Se voi olla, että se on sen verran kovaa, että se ei tapahdu mitään, mutta ei se ainakaan maksa mitään yrittää.
Noin. Nyt siellä alkaa sulle suurin piirtein hampaat kaikki puhtaat. Mutta siellä on joissain kohtia, niin kuin tuossa alhaalla näkyy, niin aika tosi pahasti kulahtanut. Mutta mä huomasin, että se oli tässä enemmän täällä tämän puolen reunassa. Eli täällä olisi vielä pätkämatka ihan hyvää hammastutusta. Ja tässä on tämmönen olake, niin mä otan rälläkän ja lasken tämän olakkeen, kavennan tämän kehän matalemmaksi, niin saadaan toi vaihdettua tää mutteri sinne toisinpäin. Eli ennen kuin se oli näin päin siellä, niin vaihdetaankin se täältä puolelta kasattavaksi. Me ei saada tän kun laittaa paikalle, niin me ei saada sokkaa tonne uraansa, jos tää on olake tossa. Niin otetaan rälläkäkouraa ja aletaan vähän pienimään tätä. Näin, siitä on nyt palikka irrotettu. Ja nyt siihen saadaan tää ihan kummin päin vaan paikalleen. Ja tän pystyy pujottaa tonne uraansa. Mä otan vielä tosta tän kahvan jossain kohtaa pois. En vielä taida ottaa kahvaa. Siinä on paljon kivempi käsitellä, kun siinä on jonkunnäköinen tarttumapinta. Mä lähden kaivaamaan tuolta varastosta tähän jotain kappaleita, mitä seuraavaksi tarvitaan. Elikkä tähän me käytetään nyt tällaista teräsputkea. Otetaan tää kuusiholoavain. Sitten sekä tämmönen sopivan iso laipallinen tällainen mutteri. Se menee tonne putken sisään. Sitten tää just menee tohon mutterin sisään. Niin näillä, ja periaatteessa tän mutterin ja kuusikoloavaimen pystyis korvaamaan vaikka tällaisella täkkipultilla, missä on tollain iso kanta. Se ajaa ihan saman asian. Mut mä haluin, että mä saan porakoneeseen paremmin istuvan kiinnityksen, niin otetaan tää. Mä pätkäsin tästä pätkän pois ja otan täältäkin putkeen vaan sen verran, että me saadaan toi askareltua. Elikkä takaisin rälläköimään. No niin, nyt meillä on palikat leikelty. Tän putken pätkän mä vielä laikkasin tosta yhden reunan auki, koska mä haluan vielä pystyä huoltamaan tän. Tää on sen verran vähän liian pientä putkea, että se ei ihan mene tähän nätisti. Niin pikkasen otetaan vasaraa ja napotellaan tätä vähän auki päin. No niin, sit otetaan ja hitsataan nämä palikat kasaan. Elikkä tää tulee tuohon. Sitten tähän päälle tuli toi mutteri. Sitten ton mutterin sisään mä lyön tän näin.
No niin, tälleen siitä nyt sitten tuli. Siitä on nyt kahva leikattu pois. Ja nyt me voidaan kasata se tonne paikalleen. Laitetaan vähän vaseliinia väliin. Vaseliinia. Sitten puiletaan tää keskikohta tonne paikalleen. Tuohon lukkosokkaan omalle paikalle. Näin. Nyt meillä on porakoneeseen käyvä istukka, johonka sitten tähän toiseen päähän voidaan laittaa minkä kokoinen tämmönen hylsy nyt tarvitaankaan. Ja sitten jos siinä on, jos joutuu vaikka kytkimen puolelta, niin kääntää täältä vaan peruutusasentoa, niin silloin päästään niin kun kääntämään kone käymään niin kun vastapäivää. Ja sitten jos magneeton puolelle, niin kääntää vaan toiseen asentoon ja sitten myötäpäivään. Ja sitten kun kone lähtee käyntiin, niin siinä vaiheessa alkaa räikkä huutamaan. Ja voidaan vetää turvallisesti se porakone irti siitä käyvästä koneesta. Mä vielä vähän putsailen tätä ja laitetaan pien maalikerros niskaa. Ei saman tien sitten täällä ruostumaan. Käy katsomassa, tuossa alapuolelta löytyy videoehdotuksia. Tai käydä kurkistamassa mun päivitetyt nettisivut djsko84.com. Niin näihin tunnelmiin ensi viikkoon. Moro!